Joo, morjens. Tiedätte se, mitä toi on jo? Siinä on 16 laatikkoa VHS:ää lisää. Kattokaa tätä kämppää. Vittu. Tää on täynnä laatikoita. Ei vittu, mä hukun näihin nauhoihin, että ei saatana, nyt vittu. En tiedä mitään muuta ratkaisua, mitä tässä voi tehdä, kun niinku... Vaan mennä vähän sitten unboxaamaan, vai mitä? No niin, selvä. Otetaan tästä oikein 2 laatikkoa. No niin, 2 laatikkoa päältä valittu ja sitten vaan kuule hommiin sitten. Mitäs täältä löytyy tässä laatikossa? Sen pidemmittä puhetta aletaan kuule unboxaamaan. Jaha, joo, tää vähän spoilas, mutta tässä on Warner Home Video. Hot to Trot. Jaha, pääosassa Bob Goldthwait, eli siis tää on tää poliisiopisto, tää kiljuva punkkari, mikä niitti sillä roolilla vähän mainetta tosta 80-luvulla. Uskokaa tai älkää, se on ollut 2 omassa komediassa, josta toinen ainakin oli tässä, mä satuin näkee se, voi vittu, mihin mä sen pisti, joo, se oli tää Murtovaras. No niin, sijaan 2 Bobby Goldthwaitin elokuvaa, toisessa Whoopi Goldberg pääosissa. Näitä en ole ikinä nähnyt, mutta niin kuin onhan tämä lystikäs mies ainakin poliisiopistossa. Täytyy, ihan oikeasti täytyy katsoa kyllä. En ole yhtään sen Bob Goldthwaitin elokuvaa nähnyt, missä se olisi niin kuin, siis omia elokuvia. Sitten FBI Murut, joo. Rebecca de Mornay, komedia, elokuva, joo, varmaan tosi hauska, todella hauska. Sitten meillä on tässä Vallan terällä, siinä on tää pääosassa tää Treat Williams, mikä on paljon paljon hyvissä filmeissä, esimerkiksi Dead Heat ja Once Upon Time in America. Amerika, kyllä. Se on kova näyttelijä. Niin ja toi yksi mun suosikki, siis Deep Rising, niin. Siinä on Treat Williams. Mutta se Treat Williamsista mennäänpä sitten Kaljupään Telly Savolasiin, eli miljoona kaappaus. Ui, tää on joku tämmönen natsivilmi. Joo, siellä hakaristi heti komiasti takakannassa. Kyllä, tässä on joku tämmönen sota-ajan seikkailukuva. En ole nähnyt, mutta tämän olen nähnyt. Pieni kauhukauppa. Tästä on kyllä aikaa, kun on nähnyt, mutta siis... Musikaali tästä Roger Cormanin klassikkoelokuvasta 60-luvulla, missä on Jack Nicholson ensimmäisessä roolissaan. Mutta tässä on Steve Martin ja Rick Moranis, ja mä en ole ikinä, tai siis ainakaan silloin pentuna, kun mä sen katoin, niin mä en voinut ymmärtää, että mikä vittu siinä on. Jos niin kuin tehdään monsterifilmiä, niin miksi sen pitää olla musikaali? Mutta kun sen ottaa huomioon, niin... Täytyy tämä ottaa kyllä niin kuin sitten uudelleen katsomus ja uudelleen arvioida tämä mielipide tästä. Siitä tosiaan on saakelisti aikaa, kun mä sen on kattonut. Käännetäänpä sitä kasa näin päin, että on enemmän järkeä näissä suunnissa. Joo, mainstreamia. No, en ole tätäkään nähnyt. Ootas nyt Norman Jewison, eli sehän on ton ohjaaja toi, mikä on ohjannut ton tuo Rollerball. Joo, muun muassa. Ja Danny DeVito on pääosissa, joo. No, sitten Full Metal Jacket, loistava filmi, mutta mainstream-elokuva, en sano ui, koska tämähän löytyy Blu-rayna laajasti saatavilla Blu-rayna, ja eiköhän kukaan niinku tommosia enää VHS:ltä kato, koska siis loistava filmi, mutta niinku VHS on aika obsolete näissä hommissa, if you know what I mean. Sitten on joku tämmönen. Joku tämmönen. Ohi. Joo, De Palmaa. Nyt mä en puhu paskaa De Palmasta. Siis en osaa sanoa tästä mitään, koska en ole nähnyt, mutta siinä on Tom Hanks ja Bruce Willis ja Melanie Griffith. Joo, tää on varmasti ihan hauska komedia-elokuva, mutta taas kategoria mainstream. Mä ohitan tosi nopeasti nämä mainstreamit, koska niin kun... Mä uskoisin, että suurin osa tän videoblogin vai mikä tää tämmönen ohjelma on, niin ei ole tullut tänne mainstream-elokuvia ihailemaan. Doc Hollywood, mä oon tää joskus nähnyt peräti elokuvissa, joo. Odotin silloin, niin tiedätkö, kun sä menet kiluna kattelee, niin kuin, vittu sä oot nähnyt Back to the Future, niin sä odotat jotain samaa, koska se on sama äijä, mutta niin kuin, tää ei todellakaan ollut samaa kuin Back to the Future, sillä lailla, noin se kaatui. Sitten hei, tässä on tei, hei Michael Paré, Upseerin kosto, ja nyt on 2. kappale, se löytyi tossa hyllystä, oli mun mielestä, joo, siellähän se on, Upseerin kosto oli tuolla jo.
Mä oon tämän jossain aikaisemmassa videossa varmasti käynyt läpi, joten ei siitä sen enempääkään nyt. Ja New Jack City! New Jack City, joo! Wesley Snipes ja Ice-T tässä. Kovaakin kovemmassa Harlemiin sijoittuvassa mustien versiosta elokuvasta Scarface. Tää oli pienenä tosi kova juttu ja onhan se vieläkin ihan katsottava filmi kyllä, mutta niin kyllähän tästä vähän aikaa on vähän kullan muistoja ja tämähän video niinku, tää on pari minuuttia leikattu saakeli. Mä en kyllä tajua miten siitä on saatu niinku pari minuuttia vedettyä, mutta niinku ilmeisesti crackin poltto on leikattu. Näin mä siis veikkaan. Tää on ihan täysin mututietoa, älkää vetäkö mua hirteen, jos tää on täyttä paska. Ja leikkauksista puheen ollen. Patrick Sveitse kuuma kapakka Roadhouse, legendaarisesti leikattu, tosi hyvä filmi, tää oli vittu kiluna kanssa yksi tosi kova suosikki, niin kun siis, mä muistan kun olin tuolla, oltiin hotelli, no en mä, ei, joo, okei, en mä jaksa nyt kertoa hotellivideokokemuksista, koska niin kun, jos mä alan nyt selittelemään kaikkia juttuja, näissä menee miljoona vuotta. Tarjotkaa joskus kalja, minä kerron teille kaiken, mitä tapahtui mummun kanssa hotellissa ja Filmnetin kanssa. Ei mitään semmoista tyhmää, mitä varmaan ajattelit. Joo, Sean Connery Guba. Joo, tää on joku tämmönen poliittinen thrilleri. Sehän löytyy jo hyllystä. Mä en oo sitä näissä videoissa käsitellyt, enkä mä myöskään ole katsonut tätä. Hetkinen, oon mä tän katsonut, mutta niin kun, joo, ei mitään kotiokirjoitettavaa kyllä toi ollut. Mutta tää löytyy kans hyllystä, en ole käsitellyt näissä videoissa. Ja siis tähän on National Lampoon's Movie Madness. Vittu siis tää on paska. Tää on niinku paska. Se on vitu huono. Se on niinku ihan vitun huono. Ja tässä selvästi niinku ratsastetaan niinku tällä Chevy Chase-komedialla, faijalla, hommat hanskassa. Tässä mun mielestä ei ole ketään faijaa, kenellä olisi vitsit vähissä, koska niin kuin tällä koko vitu filmillä on vitsit niin vitun vähissä. Sä et vitu ikinä tajuaisi, että tää on niin kuin komedia-elokuva, ellei sä katsois näitä kansia. Niin kuin siis uskomattoman paska elokuva, ja syystäkin mun tietääkseni sitä ei ole kyllä niin kuin julkaistu DVD:llä tai Blu-rayllä. Voi olla, että on, mutta mun luulokseni ei ole, eikä näytetty missään, tiedätkö, niin kuin suoratoistopalvelussa, eikä missään. Siis niin kuin varmasti niin kuin elokuvan tekijät yrittää kyllä unohtaa tämän elokuvan, ja ihan helvetin hyvä, niin saatana, voi vittu. Cleopatra Jones ja Kultainen kasino, asiaa, vittu, blaxploitaatio, huippufilmi, leikattu kasetti, mutta ei siltä mitään, tää on hyvä. Huippuleffa ja niin tää löytyy hyllystä, eli tuplakappale on siinä, jos jotain sattuu kiinnostamaan, Cleopatra Jones. Ja tuplakappale on myös tästä, Kauhujen teatterit, ja oi, nythän mennään jo vähän harvinaisempiin kasetteihin, eli Vincent Pricein kauhuelokuva, Theater of Blood, joo, ai, tää on huippukamaa, ja niin ei todellakaan kasetti, mikä tulee kauhean usein vastaan, että otetaan tarjouksia vastaan näistä sitten. Ja sitten, joo, lätkää veressä, no joo, voi saatana, en nyt käsittele näitä tämmösiä lätkäelokuvia tässä kauheasti, kyllä, saatana, siellä on joku saatana kiekkojuhlakin tänään tuo meidän kaupungin keskustassa, hyi saatana. Sitten, hei, kuulkaa, seuraava laatikko on alkanut, ja asetetaan näitä vähän tällä paremmin tähän, näitä koteloita, noin. Joo. Odota. Vittu. No vittu ei sitten. Joo. No niin. Sitten. Magnum Video on tämän laatikon teema. Kissa ja kanaria lintu. Tää on varmaan joku tosi vanha leffa. En mä tiedä. Agatha Christie ei kyllä kiihota mua sitten niinku yhtään. Mutta niinku joo. Eipä ole aikaisemmin tota kasettia käynyt kyllä kädessä. Oi, Blackfist, oi, tää on niin kova, löytyy jo valmiina hyllystä, vittu, Blackfist, blaxploitaatio, no, jos nyt totta puhutaan, niin aika keskinkertainen blaxploitaatio, mutta silti Blackfist, ja huippu soundtrack, mulla oli joskus LP siitä. Tiedä, mihin se hukko. Rukkus, Linda Blair ja Dirk Benedict suoraan tuosta taisteluplaneetta Galaktikasta ja Linda Blair suoraan manaajasta. Joo, siis toi,
No, todella huono elokuva, mutta tavallaan aika hauska kyllä, että niinku, se kannattaa katsoa, jos ei sitä ole nähnyt. Niinku, siis se moottoripyöräily kohtaus typeryydessä hakee kyllä vertaistaan. Tämä tämmöinen romanttinen moottoripyöräily hetki. No, jos te olette nähnyt, niin se ei voi kyllä, sitä ei voi kyllä unohtaa siitä. Yes. Ai saatana! Murha-aalto! Vittu! Tämä oli varmaan käsitelty. Mä en muistaakseni tämä on jo käsitelty, mutta niin kuin, ei vittu, Leo Fong ja Cameron Mitchell, vittu paras elokuva. Ja tämä on, mä tykkään tästä kansista tosi paljon. Klo 1 aamulla, hyökkäys poliisiasema. Klo 2, aseet jaetaan kadun tappajille. Klo 3, tilanne riistäytyy käsistä. Murha-aalto alkaa, kyllä, kun väkivalta riistäytyy hallinnasta. Oi, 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 paha kela, oi saatana. Sitten, oi, Sloane, ei jumalauta, Sloane, vittu, tää on niinku niin klassikko kela niinku tota meikäläisen ja kaveripiirin tota noin, niin VHS-keräilyn alkuajoista. Tää oli niinku sellaista referenssimatskua, että niinku, tiedätkö, jos haluaa katsoa kunnon trashia, niin jo katsoi joku Sloanen tai sitten Atlantis Interceptorsi. Ei tää niin hyvä kuin Atlantis Interceptor, mutta niinku, voi saatana, tää on tiukkaa Filippiino-actionia kyllä. Oh. Ai, Sloania, se on tuplana. Jos niinku, vittu, joku haluaa, niin vittu, ainakin 1000 euroa on pyynti siitä sitten. Meinaan Sloaneen. Pitää olla kaikki maailman kappaleet Sloanesta. Muuten voi ikinä olla täydellinen Sloanemies. Kalteri Viidakko. Hetkinen, olikos mulla tää tuolla hyllyssä? Mä en yhtään muista kyllä, mutta niinku, obviously, tässä puhutaan Manson International tuotannosta ja Concrete Jungle on tämän naisvankila-elokuvan nimi, joo. Siis tää on just näitä tämmösiä tusinoita, mikä ei jää niinku mieleen millään niinku. Joo. Sitten, mikäs? Double Negative, kauhun kierre. Joo, yleinen kasetti Anthony Perkins on tässä ja en oo kyllä en aikaisemmin nähnyt eikä varmaan ole varmaan mitään ihan älyttömästi kyllä tästäkään menettänyt kyllä. Joo. Mennään eteenpäin. Ullakko. Joo, tässä oli tää Scary Ass Monkey on tässä kyllä tää, niinku tää mikä soittaa tätä typerää. Hetkinen, onkos tää niinku nimellä Paholaisen lahja on niinku toinen kasetti, koska siinä Paholaisen lahjassa, mikä myös on Magnum video, niin on toi kans tommonen pelottava apinalelu. Voi olla, että kyseessä on eri elokuva, mutta tätä en kyllä mene sanomaan, onko se sama filmi. Jos ei ole sama filmi, en ole nähnyt tuota. Jees. Pakoon. Okei, pakoon. Noniin. Tää on joku tämmönen road movie viritelmä TMS, kyllä. Hot Wink, pakoon. Jaha, no en ole nähnyt, en osaa sanoa sitä mitään. Tää varmaan pitäisi niin kuin olla tämmönen, ettei mun tarvitsisi toistaa, niin pitäisi pistää vaan niin kuin teksti tähän ruudun alkuun. En ole nähnyt, en osaa sanoa sitä yhtään mitään. Mutta tämä on nähnyt kyllä, Deadly Harvest, kuolema korjaa satoa. Joo, tämähän on joku tämmönen ydintuhon jälkeen, tai sort of, ihmiskunnan itsekeskeisyys on kostautumassa huonet viljavuodet, peräjälkeen aiheuttavat suunnattoman hysteria ja väkivalta-aalo, jonka seurauksena jokaisesta suupalasta taistellaan henkeen ja veren saakka. Joo, eli siis niin kuin, ei nyt varsinaisesti niin kuin mikään ydintuhon jälkeen elokuva, mutta niin kuin vähän samanlaista apokalypsi-meininkiä siinä taisi olla. Operaatio Oopium, ja siellä näkyy olevan Yul Brynner on niin kuin tässä elokuvassa. Olisiko tää sitten tää Poppy is also a flower-niminen elokuva? En osaa sanoa siitä, mutta jos se on, niin se löytyy kyllä tuota hyllistä jo niin aikaisemminkin. Ei todellakaan mikään niin kuin klassikko, eikä tääkään ammattisoturit. Italialainen filmi, Fred Williamson, käy pienessä osassa kääntymässä, samoin kuin Henry Silva ja Violent Breed. Joo, tää taisi olla. Miten mulla on nyt ihan muistikuvat blänkkiä tässä? Siis on mä vittu varmasti nähnyt sen, mutta niin kuin nyt en saa siitä niin kuin yhtään mitään irti tästä. Joo. Piskiä janoisille. Oi, no sehän sopii, koska tässä on vappu tulossa. No niin.
Hieno piirretty kansi. Lieneekö tää taas joku tämmönen suomalaisen taiteilijan viritelmä, koska tossa on vähän tommoista samaa luukkia, joo. Joo, viskiä janoisille, bootleggers, joo, tää on joku tämmönen redneksploitaatiofilmi sitten, joo, no ei oo kyllä, ei aikaisemmin tämmönen kyllä tullut vastaan, ja vaikuttaa niinku semisti ihan mielenkiintoiselle. Joo, tässä on kova kansi, taisteleva lohikäärme, ja tää löytyy kyllä hyllystä. Idän ihmeet vauhdissa, hei, olikos tässä tää sikahauska takakansiteksti? Itämaisten taistelulajien mestarit pistävät kaikkeensa peliin. Lohikäärmesarja velvoittaa vain parhaaseen ja kovimpaan toimintaan. Okei, toi ei ole se, mitä mä mietin tuossa, mutta niin kuin toi on aina kova. Luokka, karate. Se on kova, jos on pistetty niin kuin filmin takakanteen tommonen luokka. Niin vittu, siinä on kyllä niin kuin varmasti saakeli. Kaikki tykkää vuokrata sen filmiin. Lee Van Cleef, kapteeni Apache. Tää multa löytyikin toisena julkaisuna, ellei nyt ole ihan väärässä. Joo, muistaakseni ihan ok westerni, joskin tämmönen hieman vanhanaikainen, niin kuin pitääkin olla, mutta niin kuin ei nyt liikuta missään Leone-sfääreissä. Hieno kansi, by the way, kyllä, niin kuin Lee Van Cleef. Se on ihan, varmaankin ihan oikeasti tästä elokuvasta, eikä mikään, tiedäkö, Magnum-videotyyliin niin kuin revitty jostain sarjakuvan kannesta tai kauhukirjan kannesta. Niin kuin varmasti epäilemättä tämän kansi on jostain kirjasta tai jotain. Joo. Oi! Tässä on siisti kansi. Kauhun tunne. Oi! Enpä ennen tämmöstä kasettia nähnyt kyllä. Mikä ihme? Kauhun tunne. The Killing Kind ja Son Savage näyttelee pääosaa. Sehän on tosta Deer Hunterista tuttu. Joo, mielenkiintoinen. Tosi hieno kansi. Joo, tykkään kovasti. Ja siis niin kuin varmasti tää on taas jostain ulkomaan kirjasta. Oi, mikäs? Tappopeli. Prätkät ja murhaavat kettingit aseinaan. Pelätyt helvetin enkilöt ovat valmiina taistelemaan kuolemaan saakka. Joo, hei. Eikö tää ollut sitä Papin shakki-leffan kannesta? Mun mielestä mä just vähän aikaa sitten näin jonkun tommosen kannen, missä oli tommonen kypärä, pistooli kädessä ja kypärämies oli kannessa. Olisikohan tää joku Death Game? Olisikohan tää joku italialainen tuotanto sitten tää? Näyttäis kyllä hyvin vahvasti semmoselta. Paul Carr, You on Meredith, joo. Tappopeli, joo, si, ei ehdottomasti. Ehdottomasti kiinnostava filmi. Devil's Gift, joo, hei, tästä mä puhuin aikaisemmin. Tässä oli tää sama apina, mutta se ei oo tässä kannessa. Niin kun on se semmonen, tiedätkö, niin kun niitä semmosia lautasia soittava apina. Siis niin kun, mä muistin, että siis joskus aikaisemmin mä katsoin tää ja mä löysin tätä Tampereen elokuva-aitasta ja mä olin, että oi saatana, mä oon tämän pentuna nähnyt, vittu tää oli kova. Sitten mä katsoin, että ei vittu, tää on uskomatonta paska. Mutta niin, tää kansi on siistiä, kansikuva on jäänyt mieleen kyllä tosi vahvasti. Ja siitä mulla oli semmonen, tiedätkö, niin kun jäänyt joku lapsuuden trauma, että oi saakeli, onpa pelottava kansi ja tällä. Mutta niin kuin todellakaan en kyllä voi kauheasti suositella tota elokuvaa yhtään kenellekään. Hunter's Crossing, lyömätön joukko. Joo, tässä on taas Indonesia, Filippiino toimintaa. Joo, ja tässä on monessa Magnum-videosta on tästä on aina traileri edessä, että joo, tää on tätä mun sektoria, just nää tämmöteet Indonesia, Filippiino, actioni jutut. Mutta niin kuin mä en oo ihan varma, siis voi olla, mulla ei oo tätä ja mä en oo ikinä edes nähnyt tätä, mutta niin kuin ei voi todellakaan tietää, koska nää on niin tusinakamaa, että niin kuin ei voi niin kuin muistaa, mitä sä oot näistä nähnyt. Taikka niin kuin oot pidellyt edes kädessä. No niin hei, siinä oli kaksi laatikkoa, huhhuh, saatiin vähän tätä hommaa eteenpäin taas. Mennäänpä sitten mail calli, eli tässä nyt on mail calli, se on ainoastaan yksi elokuva. Ja se on Hämähäkkimies iskee jälleen. Oi, ja tää ei oo siis mitään tämmöstä vitu Sam Raimi uutta hämähäkkipaskaa, vaan niinku tää on Spider-Man Strikes Back vuodelta 78. Ja kaikki, jotka mut tuntee, niin tietää, että niinku, vittu mä vihaan sarjakuvapaskaleffoja, mutta niinku, nämä vanhat 70-luvun Spider-Manit mä oon halunnut nähdä kyllä, koska niinku, näitä ei yleensä mainita missään, eikä näitä ole julkaistukaan kauheasti uudelleen missään, eikä monet ei edes muista näitä.
Joten se voi tarkoittaa vaan sitä asiaa, että nämä on varmaan helvetin paskoja. Joten semmoitteet mä haluan katsoa. Mutta niin kuin helvetin paskalla mä tarkoitan semmoista elokuvaa, missä ei se on, tai se on elokuva, eikä mikään tämmöinen nykyajan vitun sarjakuva paska, missä vitu hämähäkkimies lentelee siellä niin kuin CGI-nä tehdyllä kaupungilla, ja CGI-nä on tehty koko hämähäkkimies, ja kamera kiappuu vaan, että oi vittu, kun on muka makeeta. Mutta niin kuin, vittu, ei se ole makeeta, vittu, se on ihan paskaa, satana. Näissä sentään niin kuin, nämä on pyritty tekemään oikeasti, ja siis niin kuin, vaikka trikkikuvia olisi, niin ne on varmaan, niin kuin, ne on kuitenkin tehty rakkaudella ja sillä lailla, eikä mitenkään niin kuin, vaan niin kuin, feikattu, vaan kaikki tehty niin kuin, suoraan tietokoneella. Niin kuin, siis, ne on niin kuin, orgaanisia, ja sen takia mä tykkään katsella paljon paljon mielemmin tämmöisiä 70-luvun hämähäkkimiehiä, tai no okei, mä en nyt mene vielä ihan näin paljon, näin pitkälle, että mä tykkäisin siitä, mutta niin kuin, kuitenkin, siis niin kuin, tässä on kuitenkin niin kuin, oikea elokuva, eikä mikään tämmönen typerä satana. CGI-feikattu paska. Supersäkki. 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 Jees, se on siinä taas. Oi, supersäkki on saapunut jälleen kerran keskuutemme. Käydäänpä sitten seuraava supersäkin entry läpi täältä. Mikähän se mahtaa tällä kertaa olla? Se on none other than oi, pako New Yorkista. Pyrkyl! Yes, sir! Okei, vittu, tässä on hieno kasetti ja hieno, erittäin hieno elokuva kyllä, että onhan tää nyt aika mainstreami, kaikki tietää Pako New Yorkista, mutta niin kuin, ei tää kasetti kyllä ihan hirveesti kyllä niin kuin eteen tuu. Tää alkaa nykyään olla aika harvinaista, että kyllä tästä aina, ainakin niin kuin plus 40€ saa melkein aina pulittaa, kun tää tulee vastaan, mutta niin kuin siinä on Nordic Videon Hemvideo film julkaisu, eli Pako New Yorkista, embassy, titlet ja kaikki tämmöset, kyllä hyvältä näyttää, joo. Ja hieno tää kansi, mun mielestä missään video, siis niinku DVD tai Blu-ray julkaisussa ei oo tätä kansikuvaa, että ne on sitten jotain tämmösiä uudempia kuvia. No varmaan jossain ehkä on, joku voi linkittää sitten tähän kommentteihin, jos niikseen tuntee tehdä, niin pistäkää vaan. Mutta siis joo, eihän tää, siis no täyskuva ja leikkaamaton versio, ja niin kuin okei, okay, siis niin kuin nykymittapuulla, niin ei tämmöstä jaksa katsella, siis niin kuin tässä John Carpenterilla aina on kyllä niin kuin, tiedätkö, niin kuin tosi timmejä rajauksia näissä leffoissaan, joten että kun se typistetään täyskuvaan, niin siitä on kyllä niin kuin menettää aika paljon siitä sanomasta sitten, visuaalisesta sanomasta. Mutta siinä on vihdoinkin Pako New Yorkista. Tätä on havitellut pitkään ja nyt se menee tonne hyökkäyspoliisiasemalla sateenkaaren viereen sitten köllimään. Ja sitten vielä Halloweeni sateenkaarena, niin sitten on nämä Carpenterin kovimmat kyllä niin kuin fikseinä. Ah, no The Thing vielä kans pitää, sekin puuttuu hyllystä. Joo, mutta siinä on Pako New Yorkista ja läjä taas noita filmejä sitten oli tällä kertaa. Kiitoksia kun jaksoitte katsoa tänne asti ja niin meikäläinen toivottaa kaikille oikein mukavaa vappua. Ei mulla ei mitään vappurekvisiittaa, siis mä joudun tekemään. Siis niin kuin jos ihmettelitte mitä mä niin kuin tein tuossa äsken, niin mä yritin sellainen tehdä semmoisella pillillä niin kuin ja heittää serpenttiinia, mutta sen sitä saa, kun on tämmönen halpistuotanto.